Pysähdy. Onko sinulla ollut aikaa hiljentyä? No moi sinulle. Minä ajattelen hiljentymisestä, että se on rukousta. Rukousta, jossa saan olla hetken aikaa Jumalan kanssa. Jumalan kanssa oleminen tarkoittaa sitä, että ei ole yksin. Monipuolinen ja helppo tapa rukoilla päivittäin on tehdä ristinmerkki. Ristinmerkki merkitsee minulle jonkinlaista sopimusta. Se on sopimuksen allekirjoittamista. Jumala on allekirjoittanut tuon sopimuksen kasteessa. Sinun on piirretty ristinmerkki rintaan ja otsaan. Tuolla Jumala on tahtonut vahvistaa sen, että hän pitää oman osansa sopimuksesta. Sopimus tarkoittaa sitä, että hän saa olla läsnä meidän elämässä ja pelastaa meidät. Jeesus on tehnyt tuon pelastuksen valmiiksi. Kun minä teen ristinmerkin, vahvistan sillä tuon sopimuksen. Haluan tänä päivänä pitää kiinni siitä sopimuksesta ja toivon, että Jumala siunaa elämääni, vahvistaa minua, johdattaa. Ja samalla saatan rukoilla myös, että Jumala siunaa ihmisiä, joita kohtaan päivittäin. Usein teenkin ristinmerkin tullessani työpaikalle. Sillä tiedän, että silloin olen sitoutunut siihen, että Jumala saa antaa johdatuksensa tähän päivään. Kun teemme ristinmerkin, pyydämme, että Jumala siunaisi päämme ajatukset, sydämemme tunteet ja kättemme työt. Tuo pitää sisällään oikeastaan kaiken sen, mitä päivän aikana puuhailemme. Tee kanssani ristinmerkki tähän päivään. Toivon, että sitä myötä saat Jumalalta siunauksen, joka vahvistaa sinua, tuntuu lähipiirissäsi ja on sinun turvanasi. Hei hei.